Vesku tässä Susijengistä, moi. Terveiset Moskovasta. Meillä on vielä kausi täällä kesken, mutta kesä lähestyy kovaa vauhtia. Jos säkin haluat päästä mukaan Susijengin fiilikseen, haasta sun työkaverit tai asiakkaat mukaan, pelaa mua ja mun Dream-tiimiä vastaan uudessa Susi Training Centerissä Kisakalliossa. Mut muista olla nopea, koska vaan 20 ekaa joukkuetta mahtuu mukaan mun Dream-tiimin lisäksi. Nähdään kesäkuussa Kisakalliossa. Moro!